Morjesta, moi se on Heputin täällä ja nyt me kuvataan vähän tämmöstä erilaista peliä. No tässä on tarkoitus rakentaa ja tässä mä rakennan, kun tässä on metallia. Toi on metallia, siinä tulee koko ajan vettä. Ja pistetään hiiltä ja sytytään sen noin, niin se lähtee haihtumaan toi vesi. Tolleen. Mä kumitan ylhäällä oleva, ei vettä, tulta kumi, noin. Sitten se on semmonen hieno. Ja tää oli joku sandbox, mä vissin ton alas tän nimen. Mikä tää on? Ja turha. Tää on tämmönen hauska peli, mikä on kyllä aika huono nausus. Mutta täältä saa kaikkea. Täällä on tämäkin, mihin nyt tuli toi Hanan kuva, niin se on semmoista, mikä syövyttää. Tätä se ei syövytä, tätä, tämmöstä. Se syövyttää ja se syövyttää. Tätä se ei, lasia se ei syövytä. Kiveä syövyttää, mä voin vaikka näyttää, pistää ton sitä. Kivi menee läpi, tiilestä menee läpi, tosta ei mene läpi, mut sit täältä menee läpi. Ja totta kai puusta se menee läpi. Ja sit täältä saa kaikki, tosta kuvitaan kaikki pois, niin me näytän. Elikkä sit taas ne, mitkä palaa. Elikkä tässä on, kun taas voi tehdä tykkejä. Ja täällä on kaikkea, pistää tuohon tommonen viiva. Niin täällä on kynttilää. Täällä on öljyä. Tommosta öljy siis palaa. Mä voin vaikka näyttää. Pistetään tuommoinen pikku kulhanteen. Ja noin. Ja sit siinä pistetään vähän öljyä. Noin. Tässä saa siis Hanaankin pistettyä, että sieltä tulee koko ajan. Sitten on sahapuru. Sitten tää candy, niin ei se ollut. Mutta tää on sytytyslanka. Sitten tää tulee, onks tää nyt, mikä tää oli? Sytkärin toi öljy. Ja sitten on ihan koali, elikkä mitä tää oli? Hiiltä, niin sekin palaa. Se on tommoista vähän mustempaa. Sitten on metaanikaasua. Se räjähtää. Pistää sitä vähän tommosta. Se nousee ylöspäin. Sitten tossa toi tuli. Täällä on sementtiä. Sitten täällä on bensaa. Pistää sitä ton mukaan. Se on tommosta aivan väristä. Sitten täällä on ruutia. Pistää sitäkin tonne. Ja nää ei oo sit mulla vielä auki. Eli jos me pistetään nyt täältä tulta, niin jos me pistetään tonne tulta, se räjähtää. Tai nyt tolleen. Jos me pistetään tohon, niin se syttyy tohon. Se syttyy ja tohon. Niin tosta vaan valuu, koska tää on kynttilää. Jos me pistetään vaikka toi sytytyslanka menee tuolla tonne. Niin me pistetään tuolta, niin tuolta vaan räjähtelee. Ja sit kun se menee ton pohjaasti, niin sit se räjähtää. Noin. Mä pistin vähän liekkisiä. Ja tosta noin meneekin. Sieltäkin valuu tommosta ja semmoista sinä uuteen. Ja täällä voi vaikka rakentaa tykin. Tästä ei kyllä välttämättä saa mitään lentämään, mutta noin. Ja sitten täältä otetaan sytytyslankaa. Me pistetään sitä tosta noin. Sitten me pistetään ruutia ja bensaa. Ruutia. Siitä saa tälleen pistettyä helposti. Sitten tuonne pistetään hana. Tommonen keltainen, niin se on hana. Ärkä. Aloitetaan alusta taas. Jos se menee vähän väriin. Siinä on kyllä kumi, mut mä ainakin kokonaan otan uuden. Tää uusi tommonen kumilla tosta. Tuolta sytytyslankaa tonne. Sitten täältä otetaan ruutia. Tää kansi painaa vaan kerran vetää tommonen pitkä, niin sit se menee hyvin. Noin, ja sit odotellaan, että se täyttyy ruudilla.
Ja sitä voi siis auttaa, kun tälle vetää edessä, niin tääkin on tosi täynnä ihan just. Se on aika tarpeeksi, ja sitten toi vaan kumitetaan tosta pois. Noin. Toi ei ole vielä täynnä likikään. Tonne voidaan vähän auttaa. Tohon. No nyt se on ihan sopiva. Sitten meidän pitää vaan kumittaa tuo pois. Jaha, sieltähän tippuu. Toi pois. Noin. No toi on ihan sopiva määrä. Ehkä hieman Oho. Sitä vähän vie tuon ruutiin. Ja sitten me voidaan pistää. No, tässä ei kyllä oikeasti toimi panos. Mut itse asiassa siihen voisi pistää. Tuohon voisi kyllä pistää tommosen tohon eteen. Se toi siis suodettaa. No, mitäs siihen pistää sit? Tai semmoista vettä vaikka, koska vesi lentää. Tänne vaan vettä mahdollisimman täyteen. Noin, ja sitten mä en tiedä oikeesti lentääks toi. Sitten tonne tuli, niin sit se tuotko räjähtää. Jaha. Noniin, nyt lähti räjähtää. Sieltä ei mitään. No kyllä sieltä toi vesi lentää. Okei, aloitetaan alusta. Tässä semmosia, me voidaan vaikka tehdä vaikkapa tämmönen hauska juttu tolleen ja sitten tuolta tolleen ja sitten tänne ja sitä tosta tohon menee tonne. Siinä menee ruutiin ja pistetään sinne vähän meneviä bensaa. Nyt saadaan kunnon räjähdys. Siinä menee koko ajan näköjään ruutiin. Me voidaan pistää noin. Noin. Siinä menee hyviä ruutiakin. Sitten siinä voidaan kyllä laittaa vielä vaikka, tai syttyvää. Öljyä. Noin. Nyt kyllä kohta sit pamahtaa. Sitten. No siinä on itse asiassa kaikki melkein mitä siinä. Joo, on kaikki mitä voi räjähtää. Ja nyt kun huomaa, että toi on vähän tolleen huonossa tulos tuolta, me voidaan toi toinen, niin pistetään tohon vähän bensaa, menee nopeammin saada, kun se vähän jäi näkään jälkeen, silleen, että ne olisi aika kohdillaan, pysy tulemassa. Tohonkin vähän vielä. Noin. Tohon vähän vielä. Ei. Vähän vielä. Noniin. Pistetään tohon mahdollisimman korkealle. Sitten me otetaan jo tuleen valitsee, se on tämmönen hieno. Ja sitä on täällä pohjallakin näköjään, eli me voidaan pistää tosta noin palamaan ja tonnekin. Pum. Sitten me voidaan vaikka vielä, koska siellä on tulta, toista tulee kato lisää, sitten me voidaan pistää vähän ruutiin vielä sekaan. Ja vähän bensaa. Ja vaikka vielä metaanikaasu. Niin otiks sä sen metaanikaasu? No nyt me voitais tehdä vaikka ton metaanikaasun kanssa jotakin. Me voidaan vaikka täyttää tää koko maailma metaanikaasulla. Noin. Niin me voidaan vaikka ylhäältä pistää tulemaan vaikka bensaa. Noin. Nyt saadaan semmonen räjähdys. Vähän vielä öljyäkin. Pistetään tommosia pikkupisteitä, niin se ei haittaa ton bensan tuloa tuolta. Alkaa jo vähän. Pistetään varmaan liekki tohon noin. Siisti. Joo. Tää lankaa näköjään aika paljon joskus. Täältä saa tämmöset tapit tulemaan. Jos mä käännän puhelit, niin sit voi lähteä joskus toiseen suuntaan menemään. Toi on näköjään vettä toi. Joo. Jos tästä ei pidä tulta. Pistää sit jos siihen tulta ei saa tulemaan loputtomasti. Sitä tohon paljon tulee tulta, niin mitä toi mahtaa olla?
Toi hoitaa kynttilää vai? Tuon voidaan pistää tommonen iso stoppaus. Se voidaan vaikka... Oho, vääränä. Vaikka peiteltua. Noin. Semmoinen. Tossa sen saa sit kokonaan pois, että tässä saa tommosia hienoja. Jos haluaa. Täällä on jäätä vielä. Täytyy kynttilää, sahanpurua. Sitä mä en oo vielä näyttänyt. Tuot saadaan tulla sahapurua. Ja sit vielä tulta tohon niin... Wow! Löytää jotain ilotulitukset niinku. Eli kun siinä voidaan vaikka vähän vielä pistää bensaa. Vähän vaikka ruutiakin. Ja öljyä. Ja metanikaasua. Tulee tuolta alhaalta ylös. Semmoista. Pystyy tekemään tämmösen... Voi tietenkin pistää silleen, että jos se niinku tästä että tulee suoraan tulta, mutta jos ei halua, niin voi pistää vaikka metaanikaasua. Tohon silmä, tohon nenä ja tohon suu ja tohon vaikka kieli. Että odotetaan hetken aikaa. Nyt pistetään tulta tuonne. Nyt odotellaan. Niin me saamme... Eikö tossa mukaan metallikaasu on? Näin saamme palavan tyypin naaman. Tai sitten, kun sanoin, niin jos haluaa, niin että se heti tekee sen, niin sit vaan tulta. Noin. Mut sen voi tehdä myös, sit voi tehdä tietenkin räjähteleväkin. Tuolta. Ting, ting, tii. Ja suu. Ja noihin menee nyt paljon tohon suuhun. Me voidaan vielä pistää vähän bensaa tulemaan. Tohon silmä. Ja tohon vaikka räkää tulemaan. Ja vaikka kieli. Noin, ja nyt kun me pistetään tulta tosta menemään ja sit tonne. Ja sit se kiipeää ton ylös ja tonnekin vähän vielä. Niin saamme tämmösen hienon, räjähtelevän naaman. Se on kyllä hieno. Ja sit me voidaan tehdä tässä pelissä. Voi myös tehdä... Oho, toi on hieno, toi tuli. Sitten me voidaan tehdä vaikka hiekkaa saa. Itse asiassa voisi testata nopeasti. Tehdään tommonen pikku suppilo. Siinä pistetään menemään ruutia. Tosta noin. Nyt siinä lähtee menemään ruutia. Nyt me pistetään sen hiekkaa. Ja voisin vähän bensaakin pistää kyllä. Saadaan kunnon räjähdys oikein. Noin, ja sit vielä voidaan ottaa toi näköjään pois, koska ei siinä tarvitse edes paljon, että se räjähtää sille hyvin. Noin, ja sitten me pistetään sinne hiekkaa. Tuossa on sementtiäkin. Sitten pistetään tolle hienosti tosta tolle maalaten. Noin. Ja sit me vois pistää vähän suolaa. Onneksi sitten mitä tahansa. Sitten vähän märkää sementtiä. Ja sitten tulta. Aivan neätön pohjaa. Ja sit me voidaan... ja tässä on laavaakin sitten. Sitten siellä voidaan tuolta tiputtaa. Se on hienon näköistä. Me voidaan pistää siihen vaikka vielä vähän öljyä menemään tuohon samaan kasaan. Voidaan pistää se vaikka ihan öljyn keskelle. Täytetään toi niin sanotusti öljyllä.
Noin, ja sitten tulta. Toi ei siis pala, paitsi tällä saadaan se pois. Kun se syövytetään pois. Kyllä ton pitäisi pystyä syövyttämään. No ei pysty. No, tämmönen video tällä kertaa. Ja toivottavasti tää oli hyvä. Tää peli on ihan sika hyvä. Mun mielestä ainakin. Ja me varmaan, että kyllä toivottavasti nähdään seuraavissa toi videoissa. Vitsi, toi lähti tuolta. No ei se haittaa missään, se on alas nyt tuonne. Ja varmaan sit seuraavassa videossa, että moi moi. Moro.